Moikka moi vaan kaikille ja sydämellisesti taas kerran tervetuloa Jyväskylän taidemuseon avoinpaja liveen. Tällä kertaa meillä inspiraationa toimii satujen eläinhahmot. Mä laitoin sinne ohjeistukseen, että voitte valita oman mieleisen eläinhahmon jostakin sadusta tai luoda oman. Mä itse työstän tässä kahta eri teosta, johon toiseen mä teen vesivärillä ja vesivärikynillä yhden mun ehdottoman lempihahmon noista Hayao Miyazakin leffoista, tämmönen Totoro-hahmo. Ja toiseen sitten teen oman idean. Siihen tulee inspiraationa mun oma koira ja sen mä teen paperille, jonka päälle mä olen liimannut vanhoja kirjansivuja. Siellä oli tiedoissa, siinä esimerkkikuvassa oli juurikin semmosille kirjansivuille sekatekniikalla tehty ton Liisa Ihmen maassa, niin se valkoinen kaniini. Siihen kyseiseen teokseen käytin vesiväriä ja tussia ja muistaakseni vähän akryyliakin. Ja en täysin muista ihan, että mitä kaikkea siihen käytin, mutta sekatekniikka kuitenkin. Mä usein aina kerron siitä, että miten ihania juttuja sekatekniikalla saa tehtyä, se tuo elävyyttä siihen teokseen. Te saatte ihan ehdottomasti valita omat välineet siellä, millä haluatte tehdä ja ottaa sitten vinkkejä näistä, mitä mä tässä teen. Mä aloitan tuosta taustasta. Sen aina yritän myös muistaa kertoa, että tausta on se, mistä kannattaa se työskentely aloittaa. Koska sitten jos tekee kaiken hirmu yksityiskohtaisen jutun siihen teokseen ensin ja sitten vasta rupeaa maalaamaan taustaa, niin siinä joutuu varomaan huomattavasti enemmän. Se ei välttämättä ole sitten niin kivaa. Musta olisi hauska kuulla sieltä teiltä katsojilta, ketä olette paikalla, että onko teillä jotakin omaa suosikkihahmoa saduissa. Ei ole pakko olla eläin, mutta että onko jotain. Mä oon kyllä niin, mä rakastan satuja ja kirpparilta ostelen edelleen lastenkirjoja, jotka on minun mielestä kauniisti kuvitettu. Ja tietenkin siis, no, Muumit, Tove Jansson. Ne on toisia semmosia aika kuolemattomia suosikkeja itellä. Ja nämä Miyazakin hahmot on kyllä semmosia, joista tykkään aivan valtavasti. Mä laitan tähän taustaan tosiaan, mä ensin tein tuommoista hailakan sinistä ja nyt mä laitan tämmöstä vähän sinivihreitä tohon, että se ikään kuin olisi vähän niin kuin siellä olisi sitten semmoista lehvistöä siellä taustalla myös. Kyllä, eli tämä on Studio Ghiblin innoittama tämä teos tässä, Hayao Miyazakin Totoro, ja toinen teos tosiaan, minkä sitten teen, niin se on sitten, se tulee saamaan inspiraationsa mun omasta koirasta, joka näyttää ihan satuolennolla.
eli se mun koira, josta mä sitten, eli siis tämä ei ole mun koiran innottama, tämä on tosiaan Totoro, mutta niin mun koira on sen rotuinen kuin Ibizan Podenco. Suhteellisen harvinainen rotu vielä täällä Suomessa. Pinttikoirarotu. Terve! Teoksen hetkeksi sivuun kuivamaan ton taustan ja mä näytän sitten nyt tosiaan sitä toista ideaa. Elikkä tälleen oli se esimerkkikuva, mikä löytyy Instagramin storista ja taidemuseon Instagramin storista ja sitten sieltä avoimen pajan Facebookin tapahtumasivulta, niihin molempiin siis aina laitan aikaisemmin sen aiheen, mitä tehdään. Tässä on siis tämmönen hieman paksumpi akvarellipaperi, jonka päälle mä oon ihan tavallisella puikkoliimalla liimannut vanhasta kirjasta sivuja. Ja tää on tosi kiva ja monikäyttöinen tapa saada elävyyttä niihin omiin teoksiin, olipa ne nyt sitten mitä aiheita tahansa. Ja sitten nämä meidän vakkariseuraajat saattaa ehkä muistaa, että kirjan sivuja hyödynnettiin myös noissa joulukorteissa. Jos kotoa löytyy semmosia kirjoja sieltä kaapien perukoilta, mitkä on ihan puhki luettu ja miettii, että no mihinkäs minä nämä nyt sitten veisin, mitä minä näillä tekisin, niin tässä on yksi hyvä idea siihen. Ja tosiaan, kun sinne laittaa taustalle vähän paksumman paperi, niin sitten se kestää myös vähän sitä vedelläkin tekemistä, mutta että ei liikaa, että sitten myös se liimapinta ei sitten näissä kärsi. Ja tähän mä tosiaan nyt sitten ajattelin ruveta hahmottelemaan ensin ihan lyijykynällä sitä mun oman koiran inspiroittamaa hahmoa. Tosiaan rotu oli Ibizan Podenco. Espanjalainen vinttikoirarotu Suomessa. Aika lailla harvinainen. Vielä itse asiassa mun pitää ihan ensimmäiseksi tähän tehdä tuota semmonen ympyrän muoto. Mun pitää Eve, viittisitkö
tuua mulle semmosen turkkilaisjugurttijutskan, niin minä saan siitä tähän pyöreän. Kiitos, Eve. Kun mä sitten vielä saisin sen mahdollisimman oikeaan kohtaan, mutta kun lyijyknällä tekee, niin sen saa sitten.
Tässäkin teoksessa mä tosiaan teen ensin tämän pohjan tällä vesivärillä ja sitten mä pystyn siihen ruveta yhdistelemään muita välineitä. Mä oon tässä korostanut näitä mun koiran mittasuhteita vähän, sen olisi voinut kyllä lisääkin, koska tosiaan on aika upea ja tuota, heillä on tosi kauniit pitkät isot korvat, pitkä kuono ja pitkä kaunis kaula, mutta niin mennään nyt tämmöiselle ei niin korostetulla, mutta kuitenkin hyvin satumaisia olentoja ovat kyseinen rotu niin ulkonäöltään kuin luonteeltaan. Täällä taustalla on ikään kuin aurinko. On hyvinkin tuota lämpöä rakastava rotu, että talvi ei ole se lemppari hetki, mutta nytkin kun meilläkin oli ihana tuota aurinkoinen viikkokin tässä meillä, niin oltiin paljon ulkotöissä, niin sielläpä se Beijakin viihtyi oikein hyvin auringossa, kun oli 26 astetta siinäkin puolella, mihin se aurinko paistui, niin se viihtyi siinä kyllä vallan hyvin. Ja nyt mä laitan taas vuorostaan sitten tämän kuivamaan. Vähän järjestelen tästä näitä. Otetaan täältä tutoro takaisin ja tässä on näitä vesivärikymiä. Mietin kyllä, että pitäisikö mun vielä tehdä tää Totoron turkki tästä ensin myös niin kuin ihan vesivärillä siihen aluksi. Saisinko mä näistä sekoitettua suht sen näköistä, mitä se hänenkin turkkinsa on väriltä.
sillä tiivistetään verossat ja se rajoitteet. Ystävällisyyden tiivisti. Mutta eikö se ole hyvä se lapsenmielisyys säilyttää? Joo, en ole sitä tarvittaa. Sä olet joku puhuttu. On se vähän myrkkyä kuitenkin, eikä ihan vähäkään. Sillä se hermo on kognitiivinen kyky siinä kuin elokuvien kanssa, köyhyyden kanssa. Ja sitten siitä tuli Victorianissa aikakaudella sanoa tätä, mad as the hacker, hullu kuin hapun tekijä. Toi on hyvin sanottu. Mitä eroa hullulla ja nerolla? It is all about success. Se mennään, mitä tää on menestyksessä. Mutta on mulla yks maalaus. Damage. Ja hake. Nimeltään. Todellakin näyttää sinne. No noin. Ja hake. Damage. Kaikista itsepääsi, kaikista näinkin, kaikista vittumasi kissalla, joka ei koskaan pysy. Ei ikinä. Koska se luonteessa ei sellaista lukkeseltu. Mutta se on selvä. Mistä sä Einari aina noita sun niinku esimerkiksi toi Mad Hatter tai mistä äsken kerroit, mistä sä löydät näitä tietoja? Aina siis kun Einari on täällä meillä pajassa, niin saa oppia kaikkea hirveästi uutta, niin olisi mistä kaikesta niitä luet, löydät? Joo. Yleen kanavien dokumentit ja se on kyllä totta niissä yleensä sitten.
reissu unohtuu usein monilta meistä, ei ole vaarallista. Mutta tärkeintä on, että pitää jatkuvaa uteliaisuutta ja kiinnostusta. Mm-hmm. Ja osaa yhdistellä eri tietoja toisiinsa. Kyllä. Että mikäli ei ole kiinnostavaa, otetaan esimerkiksi G.S. Lewisin Narnian tarina. Tiedätte varmaan sen fantasiaa satukirjasarja. Jos otettaisiin pois se kaikki nämä kristillinen tulkinta, kaikki nämä, että kuinka Aslan on siinä kuin Jeesus Kristus, joka uhrautuu ristillä kivipaadella ja nousee kuolesta. Jos me otetaan tämä aspekti pois, tämä kristillinen näkökulma, niin koko teossarja jäisi vähän köyhäksi. Mm. Tai se, että sen sisältö, jos otetaan pois joku olennainen osa, mitä kirjailija itsessään oli miettinyt näitä kirjoittaessaan jo, ja mitä sen taustalla on vaikuttanut. Mm. Aika. Kyllä, oli oikein tyhjentävästi. En mäkään. Mutta ehkä se johtuu omasta päästä. Kyllä, ei ehkä välttämättä, että lapsena huomaa tiettyjä asioita. Mutta kun lukee niitä uudelleen läpi, niin huomaa sitten, että tämähän on kristillistä allegoriaa. Narnian kolmostarinassa on se prinssi Kaskari, tai se maailman ympäristö, mikä peri matkalla maailman äärinen. Ja siinä Aslan veijona, kun se ilmaantui ja kertoo päähenkilöille, että kuinka heidän tulee oppia tuntemaan hänen toisella nimellään heidän omassa maailmassaan. Ja hänellä on toinen nimi, niin kuin itse brittiläislasten omassa tosi maailmassa.
ihmeessä. Joo, kyllä pystyy olemaan. Kyllä se rupeaa tuntua. Tässä tosiaan mä nyt teen tähän tätä, rupesin tekemään tätä ensimmäistä yksityiskohtaa näillä vesivärikynillä. Mä tätä ensin sitten hiukan laveeraan vedellä siveltimen kanssa ja sitten teen vielä päälle yksityiskohtia tällä kynällä, että siihen tulee sitä sellaista vaihtelevuutta ja tekstuuria. Lohikäärmeitä on olemassa, senhän tietävät kaikki lapset. Sadut kertovat sen, että kuinka lohikäärmeet ovat poikettavissa. Aivan. Jälleen taas hienoa kulttuurillista nippelitietoa. Meidän kulttuuritietoja. Ja tämän lausahduksen kertoi tämä kirjoittaja, joka kirjoitti noita Father Brown. Isä Brownin, se pyöräilevä pappi. Ah, joo! Sitä on se televisio. Joo, kyllä, kyllä. More to know. En muista, kuka se tässä välissä muistutan teitä asiakkaita ja taiteilijoita siellä ruudun toisessa päässä, että lähettäkää niitä teidän teoksia, mitä olette tehneet Avoinpoja liveen innoittamana, niin meille tänne museolle Facebookin viestien kautta tai sähköpostilla. Me ollaan Even kanssa tekemässä sellaista virtuaaligalleriaa, mihin me sitten laitettaisi näitä teoksia, ja jos ei halua niitä omalla nimellään julkaistavan, niin se on täysin mahdollista, että sen voi mainita sitten sähköpostissa, mutta että olisi ihana saada kaikkien näkyville selkeästi, että minkälaisia teoksia te olette siellä saaneet kotona aikaiseksi. Joo, sieltä Evekin juuri mainitsi, että nyt kannattaa niitä tykitellä ihan huolella. Niin Eve rupeaa sitä jo ensi viikolla tuossa sitten kasailemaan, että meillä tosiaan olisi sitten tarkoituksena julkaista se virtuaaligalleria tuossa toukokuun puolessa välissä heti. Se on laatu, mutta se ei.
Mikä olisi sitten se? Se toinen väline tähän. Pitäisikö mun lähteä ihan rohkeasti noilla tusseilla tekemään, vaikka ne nyt ei kopiikkeja olekaan. Niin ne.
Mä kun olin tämän koirani kanssa, joka nyt tätä teosta inspiroi, niin mä kun olin hänen kanssaan ensimmäistä kertaa tuolla Lapissa reissussa, niin oli ihana, kun oltiin yksillä markkinoilla sitten siinäkin. Ja siellä oli semmoinen äärettömän sulonen pieni poika. Ja hän kun näki tämän minun koiran, niin kuulin, kun hän äitilleen sanoi, että äiti, katso, kenguru. Tämä herättää paljon ilmeyttä täällä meidän asiakkaissa. Kyllä, häntä on sanottu kenguruksi, kirahviksi, vasikaksi. Että niin, aina ihan... Mutta niin, on kyllä niin satuolennon näköinen koira, että tosiaan siis, jos joku ei kuulu, niin Ibizan Bodenko on rodultaan. Voitte käydä googlettamassa. Ja on Suomessa aika harvinainen rotu vielä. Mun mielestä se kenguru oli toisaalta oikeasti niin kuin aika hyvä ja osuva, koska puhutaan ihan siis tämmöisestä termistä kuin podenkkoloikka. Hehän ovat siis alun perin niin, jalostettu, on kasvatettu kaniinin metsästykseen tuolla Espanjassa ja he siellä laumana metsästävät ja se ei ole niinkään ajaamista niin kuin meillä täällä esimerkiksi Suomen ajokoiralla on, vaan siellä ne laumassa menee ja ne loikkii kuin kengurut, peurat, ihan siis uskomattomia loikkia näkyy, että kyllä kannattaa, jos löytyy jostain, niin katsoa. Se on mennyt aika niin hirmusta vauhtia, että ei malttaisi lopettaa. Joo, totta, eli kyllä sitä voi jatkaa ja minä jatkankin, mutta minua tiettäkö harmittaa niin paljon, että mä aina joka ikisin, kun mä aloitan näitä live-lähetyksiä, nyt heli jotain nopeata ja yksinkertaista. No, ei ole vielä tähänkään päivään mennessä ihan hirveästi onnistunut. Siis minähän niin kuin lupasin laittaa teille sitä kuvan, mitä mä viime viikolla rupesin tekemään. Mä en saanut sitä edes avoimempaa ja aikaa valmiiksi. Otin sen nyt tänne taas mukaan, että teen sen valmiiksi. Niin saisin sitten teille näkyville. Tulee tosiaan sitten sinne virtuaaligalleriaan tulee myös nämä mun avoimessa pajassa tekemät esimerkkiteokset. Mutta niin laittakaa tosiaan meille niitä tulemaan, mitä teilläkin siellä on.
pitää taas antaa tämän kuivua. Mä rupesin tähän tekemään tosiaan tämmösiä haaleita pisteitä. Mä yritän tehdä niitä silleen niin päällekkäin pikkusen kultaa sitten toistensa läpi, mutta mun pitää odottaa, että ne kuivaa. Huomaa, että näissä avoimissa pajoissa niin suhteellisen usein on näitä vesivärijuttuja, mutta se johtuu muun muassa siitä, että mä oon niistä itse nyt niin innostunut, mutta että jos tosiaan teillä on toiveita johonkin tiettyyn tekniikkaan, niin laittaa. Ja Hannele siellä kertoo, että mulle tuli alkuhahmotelmasta ensimmäiseksi mieleen Faarao-koira, upea ilmestys. Kyllä siis Ibizan Podenco ja Faarao-koira on suhteellisen samannäköisiä koiria tietyllä tapaa eritoten, niin kun katsoo tämmöstä silhuettia, niin aika hyvin kuitenkin olet jäljillä. Hyvin samantyyppisen näköinen on Ibizan Podenco kuin Faarao-koira. Mutta sitten tämmöinen kokenut katselijaharrastelija, niin sanotusti, niin kyllä niissä sitten aika paljon sitä eroakin on. Ja väritykseltään Faarao-koirahan on sitten aika lailla semmoinen niin kuin yksivärinen. Ja Ibizan Podencoja on sitten näitä punaruskeja, valkoisia ja sitten aika valkoisia. Ja Ibizan Podencoja löytyy myös karkeakarvaisina.
toivon, että saitte taas tästä kerrasta jonkunlaista inspiraatiota. Ja että oli mukava seurata meidän avointa pajaa. Ensi viikolla avoin paja live on. Teen sen ensi viikolla sitten kotoani käsin, koska on vappuaatto, eli ensi viikon perjantaina avointa pajaa museolla ei ole, koska museo menee aikaisemmin kiinni, että pääsee ihmiset sitten syömään navat täyteen munkkeja jumasimaa. Mutta minä olen teitä varten ensi viikon perjantaina taiteilemassa kyllä kotoani käsin. Katsotaan mitä kivaa sitten siihen keksin. Työhuoneympäristössä esimerkiksi. Mutta minä kiitän suuresti sekä omasta että koko Jyväskylän taidemuseon puolesta, että olette olleet meidän kanssa taas taiteilemassa ja seuraamassa. Ja muistakaa, että nämä löytyvät tallenteena tuolta Jyväskylän taidemuseon Facebookin videot-osiosta ja YouTubesta. Jyväskylän taidemuseon YouTube-kanavalta, jonneka Eve on sitten nämä myöskin tekstittänyt, jos tekstejä joku kaipaa. Kertokaa ihmeessä kavereille myös näistä avoinpaja live-jutuista, jos sieltä löytyy innokkaita seuraajia ja tekijöitä. Ja hyvää päiviselle, jos sanoikin, että kiva, että voi taiteilla myös vappuaattona. Ehdottomasti taiteillaan kyllä. Mutta nyt tämänkertainen avoinpaja alkaa päättyä. Kiitoksia teille kaikille. Oikein ihanaa toivottavasti aurinkoista viikonloppua. Mutta jos sataa, niin sataa luonto tarvitsee ja eläimet tarvitsevat myös vettä. Minä jatkan täällä näissä satumaisissa tunnelmissa ja nähdään taas sitten ensi viikolla. Moikka moi!